miten lähti satasesta tekemään jotain enemmän. Satasella on tietysti aika vaikea lähteä kovin isoon nousuun tekemään kovin nopeasti. Kyllä mä luulen, että lähtisin krypto-osastolle, jos pitäisi niin kuin satasesta lähteä tekemään enemmän. Mä olisin olettanut sulta enemmän semmoista vastausta, että 100 euroa sijoitetaan itseensä ja sitten tavallaan mennään hyödyntämään niitä omia taitoja. Jos sulla on satanen taskussa, niin mihin sä laittasit sen, että sä kouluttasit itseä satasella? Mä en ole millään tavalla kurssien puolesta puhuja, koska se kurssimateriaali löytyy netistä.